No moi! Mä aloitin tämän pelin vahingossa ihan yllättäen ja niin kun me ollaan samassa tehtävässä, mihin viimeksi jäätiin. Ja, Aha, okei. Tai siis samassa tehtävässä sikäli, mutta täällä on nämä ylösalaisin kysymysmerkit nyt ensimmäisenä mulla. Okei, luettele. Mustekalakilpi, ylösalaisin kysymysmerkki, hymynaama ja sitten on semmoinen kappalemerkki, Juno, semmoinen väärinpäin oleva P-kirja, jossa on mustana se niin kun P:n se kolo. Okei, eli siis sulla oli niin kuin, luettelepas vielä kerran. Kysymysmerkki ylösalaisin, mustekalakilpi, hymynaama ja kappalemerkki. Kappalemerkki, joo. Mustekala, kysymysmerkki joo. Ja bleh. Tehty. Bleh. Sitten, voi ei, mua joku ihan erilainen johtojuttu nyt täällä. Onko tää se vaikea johtojuttu? No siis mua on ensinnäkin se leditähtijuttu kyllä. Tehdään se ensimmäisenä, mutta sitten mua on toinenkin johtojuttu. Ledejä on pelkästään neljännessä paikassa. Okei, pelkästään tuossa on ledi, okei. Tähtiä on kaikkialla muualla paitsi toisessa. Okei, eli tuossa. Mulla on yksi punainen, joka on ihan vasemmalla. Okei. Sitten mulla on sininen, joka... Ilmeisesti sä et välitä valkoisista johdoista, jos on oikein ymmärtänyt. Sininen on kolmantena. Okei. Sitten on sinivalkoinen on toiseksi viimeinen ja sininen on ihan viimeinen. Okei. Sitten alkaa minun työni. Punainen ja tähti tarkoittaa sitä, että tuollainen jännä viiva ja katkoviiva. Eli ensimmäinen johto leikkataan. Leikkasin. Oliko tähtiä toisessa? Ei. Missä oli ledi? Neljännessä. Neljännessä on ledi, okei. Ja toisessa ei ole yhtään mitään? Ei ole yhtään mitään. Kaikissa muissa on tähti. Okei, jos siinä ei ole mitään, niin sitten leikataan. Leikattu. Tehty. Koko juttu tehty. Nyt mulla on sitten... Tehdään laivaupotus ensin. Okei. Ympyrät on eka pystyrivi, toinen ylhäältä. Vika pystyrivi, kolmas ylhäältä. Okei. Missä on punainen, missä valkoinen? Punainen on vasemmanpuolimmaisessa ympyrässä. Okei. Valkoinen on neljäs pystyrivi, toinen ylhäältä. Okei, ja valkoista liikutettiin. Joo. Oikee, alas. Vasen, alas. Vasen, oikee. Vasen, joo. Ylös, vasen, ylös. Oikee, ylös, vasen, alas. Tehty. Nyt mulla on sitten semmonen johtohässäkkä, missä on vasemmalla 1, 2, 3, oikealla A, B, C. Ja mulla on niin kuin punainen johto, joka menee 1, C. Ja sitten musta johto, joka menee 2, B. Minuutti 4, 5. Missä täällä on tommonen? Mä luotan suhun. Ei täällä ole tommoista niinku... Onko se samanlainen näköinen kuin kaikki? Ei, ihan erinäköinen. Kuvaile vähän sen ulkoa. Eikä siis, tässä menee niinku johdot käytännössä vaakasuuntaan tai vähän vinoittain. Ja ne on lyhyitä johtoja. Ja vasemmalla on siis niinku portit, mistä ne johdot tulee, niin 1, 2, 3 numeroitu. Oikealla on portit, mihin ne johdot menee, A, B, C numeroitu. Ja mulla on siis johto, joka yhdistää ykkösen ja C ja kakkosen ja B. Vähän niin kuin joskus on niitä jotain koulutehtäviä sillä lailla, että yhdistä viivalla nämä jutut. Minuutti aikaa. Okei, nyt menee huonosti. Musta tuntuu, että se voisi olla tämä. Okei. 50 sekuntia. Onko siellä mitään niin kuin erityisiä merkin juttuihin? No. Punainen johto menee ykkösestä C-hen, musta johto menee kakkosesta B-hen. Onko siellä mitään nappulaa? Mä pystyn kelaamaan tästä niin kuin eteenpäin kyllä. Siis mä voin leikata ne johdot. 30 sekuntia. Mä en ole mitään hajua, mitä siellä sitä on. Mä yritin kelata alaspäin, mä sain yhden strikein siitä. Okei. 17 sekuntia. Kaikki paperit mulla kyllä täällä uudelleen. Mä leikkasin mustaan, ei tapahtunut mitään.
Eli mä leikkasin sitä... punaisen, ei tapahtunut mitään. Sitten mä kelasin eteenpäin, nyt mulla on kaksi uutta johtoa. 4, 5, 6, A, B, C. Sininen meno menee vitosta C-hen. Mä räjähdin. Okei. Okei, okei. Löysitkö se oikea paperi? En. Se tässä onkin outoa. Mitä ihmettä? Onko se kaikki sivut printattuna? On, mä laskin, että on 23. Vaikka se olikin sellaista säätöä se printtaus, niin kyllä tässä 23 on. Siis oikein se varmaan puoli tuntia yritettiin tulostaa näitä. Se 1, oli kyllä säätöä. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 21, kaikki on. Mitä semmoisia papereita sulla on, mitä sä et ole vielä hyödyntänyt missään aiemmin? Mulla on tällainen, missä on niin kuin joku tavallaan nuppi, missä lukee up. Ei kuulosta loogiselta. Nuppi, jossa lukee up. Mitä? Sitten tässä on tällainen, niin kuin, missä on jotain nappeja ja sitten tämän pitää ladata jotain juttuja. Ei kuulosta hyvältä. Mä enemmän putkia kuin johtoja tosin. Tota mä meinasin, että olisi... Tässä on siis joku... Kerro tarkemmin putkia. Siis tässä on niin kuin... ne ei ole me mitenkään johdosti, vaan ne menee enemmän sillä epäsäännöllisesti. Ne on niin kuin sen näköisiä, että niin kuin... ne olisi vaan piirretty sillä vapaalla kädellä. Mistä ei ne sillä... menee siis? Miten ne menee? Menee ylhäältä niin kuin oikeanpuolimmaiseen juttuun, ja sitten sieltä oikeanpuolimmaisesta jutusta lähtee vähän alempaa, niin kuin vähän pienempi putki alhaalla olevaan vastaavaan juttuun, mikä oli ylhäällä. Okei, joo, ei kuulosta tuolta tehtävältä. Sitten? Sitten mulla on jotain, mihin vastataan yes tai no. Okei, ei. Sitten tässä on näitä perus DVID-portteja, ja sun okei. Muita. Joo, ei. Tässä on pattereista jotain. Joo. Tässä on joku tällainen, missä on niin kuin, joku nappi ja siinä vieressä on tekstiä. Okei. Noi on noita turhia pattereita, missä... Tässä on tää normaali johtojuttu. Joo. Tässä on nappula. Tuossa on se numero, lisää numeroita juttu, tuossa on se morose juttu, tässä on se display juttu. Mä oon oikeesti ihan sokee. Nyt kun sä löysit. Joo, se oli tuossa mun nenän edessä, se oli tässä mun pöydällä. No! Okei, yritetään uusiksi. Mulla on silmälasitkin päässä. Sä vain annoit mun kuolla. Miten mä missasin ton ihan oikeesti? Mä oon niinku tässä hetken etsinyt. No hei, nyt... sulla on se nyt sun nenä edessä, joten tehdäänpä se heti välittömästi. Kyllä. Mulla on nyt niin kun semmonen näkymä, että mulla on musta johto 1B, punainen johto 2B, musta johto 3A. Okei. Okay. No ei tää mitenkään helppo muutenkaan näitä. Okei. Okei. Okay, mikä oli punainen johto? 2B. Mikä oli seuraava väri? Musta johto 1B ja musta johto 3A. Okei. Okay. Punainen... Mä voin joko leikata jonkun noista tai kelata seuraavaa. Eli katsotaan ensin musta. Leikkaa ykkönen. Leikattu. Ja leikkaa kolmonen. Leikattu. Ja rullaa. Oikein. Nyt mulla on punainen johto 4B, punainen johto 4, ei kun 5A. Vaan ne kaksi. Vaan ne kaksi. Leikkaa nelonen. Leikattu. Ja leikkaa vitonen. Leikattu ja rullaa. Joo. Joo. Sininen johto 7C,
Ja sininen johto 8B. Älä leikkaa kumpaakaan johtoa. Okei, okay, hyvä. Sininen johto 10C, punainen johto 11B. Sininen johto 10. 2 minuuttia 50 sekuntia. Älä leikkaa. Mitä? Hyvä, tehty. Nyt mulla on ne kirjainhässäkkäsysteemit. Muistaako selattiin kirjaimia? Siis se on mahdoton. LED-näyttö, joo. Ensimmäisen kirjaimen kohdaa S, J, E, R, G, N. Toinen. S, J, E, R, G, S, J, E, R, G, N. Joo, meni oikein. Seuraava. Ota, mua huutaa herätyskello. A, C, B, R, N, K. Sitten on G, P, Z, E, M, K. Okei, näistä, otetaan, mä alan näistä ainakin jo, että... koska meillä on ihan paljon aikaa. Minuutti 49, meillä on laivaupotus vielä tekemättä. Okei, mä parhaani yritän tässä. Tää on oikeasti aika hankala. Se on great. Great. Okei. Okay. Pystytkö saamaan Make sen? Make America great again. Kyllä. Ota, mä osaisin kirjoittaa sen. Great. Kyllä. Yes. Laivaupotus. Voi ei, meillä on sininen nappikin, meillä on minuutti 15 aikaa. Vihreät ympyrät, kumpikin ensimmäisessä pystyrivissä, ensimmäinen rivi ja neljäs rivi. Joo. Punainen juttu on alemmassa ympyrässä, valkoinen juttu on viimeinen pystyrivi, kolmas ylhäältä. Okei, ylös. Joo. Vasen, alas, vasen, ylös, vasen. Älä lopeta vielä, mä oon vasta nyt ylemmässä. Alas. Okei, okay, tehty. Okay, sininen nappi, jossa lukee press, 38 sekuntia. Sininen nappi, jossa lukee press. Kuinka monta batteria? 3. Onko FRK-ta? Ei. Okei, paina nappia, pidä pohjassa. Minkä värinen juttu tulee? Mä painoin pohjaa ja sitten tuli strike, koska mä napsautin sen pois, mutta punainen on nyt. Voit sitten heti, kun siinä on ykkönen, niin päästä. Tehty. 10 sekuntia. Voi. Mä teen ton napin kohdan välillä virheen, että mä päästän sen välittömästi pois. Niin kuin sitten. Joo. Huhhuh. Toi... kirjainjuttu, toi salasana juttu, missä pitää päätellä se sana, niin se on kyllä vaikea. Se on vaikea. Otetaan vielä tähän videopätkään yksi. Täällä on Fair Game. 5 minuuttia, 5 moduulia, 3 strikea. Ja nyt sun pitää ilmeisesti muistaa kaikki, mitä sä oot oppinut tähän mennessä, koska mitä tahansa saattaa ilmestyä. Okei. Okay. Oletko valmis? En, mutta olen silti. Tehdään se. Kyllä. Okei, mustaa. Vitsi, kun näkisi jotain. Tähti-ledi-johdot. Otan mä kaivan sen tuossa. Joo, heti. Ledejä on 2 ekaa ja 2 vikaa. 2 vikaa, okei. Okay. Tähtiä on ensimmäinen ja kolmas. Ensimmäinen ja kolmas, joo. Punasta on ensimmäisessä, toisessa ja viimeisessä. Joo. Sinistä on toisessa, kolmannessa ja toiseksi viimeisessä. Okei. Okay. Ensimmäinen johto. Leikkaan. Eiku, älä tee okay. Mitään. Mä puhuin ääneen. Tai ajattelin okay. Ääneen. Siis siinä oli tähtipunasta ja ledi. Tähtipunasta ja ledi. Se on siis raidallinen, mutta sillä ei ilmeisesti ole merkitystä. Joo, ei ole. Eli hassuviiva. Ei hauskaa.
Kuinka paljon patteri? Mitä sä hait silloin, kun on niin kuin, kuinka monta patteria? Haluatko sä niin kuin vaan tiedon, että onko yhtään vai... Kuinka niin monta? Kun... Jos mä kysyn kuinka monta, kuusi. Niin kuinka monta? Kuusi. Okei, okay, sitten leikka-aika. Oota. Leikattu. Okei, okay, hyvä, hyvä. Ja toisessa narussa oli punaista. Punaista ja sinistä ja ledi. Ja punaista ja sinistä ja ledi. Punaista ja sinistä. Parallel port. Oota. On. Leikka. Toinen johto siis. Joo, leikattu. Joo. Sitten sininen ja tähti. Eli se on... Tää on aika tosi hidasta. 3 minuuttia. Sininen... Missä sä pidät, hei? Tuolla. Kolmosta et leikkaa. Joo, sitten on valkoinen, ei mitään. Leikkaa. Sininen ledi. Sininen ledi. Sininen ledi, sininen ledi. Oh, joo, leikkaa. Sininen ja punainen ledi. No, mun on leikattava, koska joo. No. Sitten mun on keltainen nappi, jossa lukee press. Onko sisällä 6, okei. Okay. 6 batteria, joo. Onko siellä FRK:ta? Mikä tää FRK on? Vielä koskaan näkynyt. Ei oo FRK:ta. Laita pohjaa, minkä värinen tulee. Ota... Valkoinen. Sitten kun 1, niin heti. Okei, okay, pitää odotella hetki. 4, 3, 2, 1. Tehty. Sitten on se iso näyttö, jossa on numeroja, alla 4 nappia, jossa on numeroita. Oh. Nelonen ei, lukee. Ota. Se on ihan tässä jossain. Okei. Okay. Tossa. Niin, hyvä. Numerot on 2, 3, 4, 1. Ja lukee 4. Pane 1:stä. Joo. Numero vaihtuu 1. Ja numerot on 2, 3, 4, 1. Se missä on nelonen. Joo, hyvä. Numerot vaihtuu 3 ja numerot on 3142. 3142. Painan 4:sta. Hyvä. 4 ja 3412. Minuutti aikaa. Painaa 1:stä. Hyvä. 1, 1, 3, 4, 2. 50 sekuntia. Paina 2:sta. Väärin. Häh? Ei varmaan voinut olla. Oli. 1. Kaikki pitää tehdä uudestaan 40 sekuntia. 1, 3, 1, 4, 2. Rip. Ja meillä olisi vielä morsekoodi ja niin kuin toi laivaupotus tekemättä. Toi monimutkainen lanka juttu vie niin paljon aikaa. Mä kuolin. No, mä tuon kukkasia. Tuo kukkasia. Tuonko millaisia kukkasia? Tuo ruusuja. Valkoisia ruusuja. Eli mä tuon punaisia tulppaani. Haista kukka. Joo, mutta hei. Kiitos kun katsoitte. Nähdään taas ensi kerralla. Moi moi.